Mitä sä oot lässyttänyt poliisille? Meidän juttu on mennyt syyteharkintaan. Älä koske muhun! Lopeta! Vähän aikaa sit sä oikein vaadit mua koskemaan. Ja nyt sä sanot sitä raiskaukseksi. Se oli raiskaus. Ja mulla on siitä myös todisteet. Sun todisteet jää kakkoseksi mun DVDlle, jonka mä toimitan poliisille, jos sä et peru tätä juttua. Mikä ihmeen DVD? Sen, missä meidän lemmehetki on ikuistettu. Kuvasit sä sen? Tietenkin. Ja myös ne kerrat vuosien takaa, kun sä et pistänyt yhtään vastaan. Niistä ei jää epäselväksi, miten kuumana sä mun kävit. Sä oot sairas. Luovuta ajoissa. Sulla ei ole mitään mahdollisuuksia voittaa tätä. Tämä on ihan kauheeta. Mitä jos siellä on mustakin jotain videomateriaalia? No en yhtään ihmettelisi. Meidän on pakko saada Valtteri vastuuseen teoista. Se oli ihan varma voitostaan. Se sanoi, ettei mulla ole mitään mahdollisuuksia. No mut sehän vaan pelottelee sua. Ei me voida luovuttaa. Se on asianajaja. Se tietää faktat. Mut miksi sit uhkas viedä sen DVDn poliisille? Kun siinähän on nimenomaan todistusaineistoa Valtteria vastaan. No se sanoi, että silloin materiaalia myös vuosien takaa silloin, kun mä olin sen kanssa ihan vapaaehtoisesti. Okei. Meidän pitäisi nyt jotenkin saada käsiimme tää teidän uusin DVD ja viedä se poliisille. En mä halua, että kukaan näkee, mitä mulle on tehty. Mä ymmärrän sua. Mutta nyt meillä olisi vihdoin mahdollisuus näyttää Valtterille, että me osataan pelata tätä ihan samaa peliä kuin sekin. Se viimeistään sinetöisi Valtterin syyllisyyden. Ihan varmasti. Tuntuu ihan hirveältä olla täällä. Tehdään tää nopeasti, niin päästään pois. Katsot sä tuolta? Okei. Löytyykö mitään? Ei mitään. Se on ottanut sen DVDn mukaansa. Valtteri voitti nyt sitten tämän kierän. Älä luovuta vielä. Mietitäänpäs nyt, missä Valtterin tyyppinen ihminen säilyttäisi sellaista materiaalia? Tietysti. Olisiko Valtteri niin tyhmä, että se piilottaisi sänkyyn liittyvät asiat sänkyyn? On se. Sähän voisit ruveta profiloimaan rikollisia työksessä. Kiinni jäi. Mennään. Jotenkin mä arvasin, että te olette täällä.